Moi. Teidän pojat haluaisi tulla tänne, koska tää on niillä vähän nostalginen luokka, kun ne oli täällä. Päivää, mä sanoinkin kädestä. Päivää, tervetuloa. Hei, Lauri. Mun pitää sanoa tulla Biologialuokkaan. pomolle sitten, että te olette täällä. Joo. Kun mä arvelinkin, että täällä on nämä samat Ihan totta. linnut tuolla. Tää on ruma tausta. No. Okei, mäkään sanon tuolla. Oliko siellä niinku luokanvalvoja täällä vai miten? Joo. Tää oli niinku meidän luokka. Minkälaisia oli Rasmuksen pojat koulussa? En mä muuten tiedä teknisillä tunneilla ihan täysin, en mä sanoisi normaaleja, vaan mukavia. Ettei niin kuin millään tavalla käynyt ilmi, että he olisivat jotenkin, mä olin aika yllättynyt, että pojat osataan soitella. Että ei sitä niin huomannut millään tavalla, enemmän mukavia. Työnteossa mä en mun mielestä en kiinnittänyt mitään kummallisempaa huomiota. Että en jaksa muistaa sitä, että olikin jotenkin harvinaisen loistavia, mutta niin paremmasta päästä. Ei mulla ollut mitään muuta kuin positiivista sanottavaa. Mä olin ihan yllättynyt. Ajaa, pojat on päässyt maineeseen. En mä seurannut mitenkään. Mä ajattelin, että ne rämpytää kitaran kanssa tuolla toisessa päässä kouluun. Että se ei sanonut mulle mitään. En mä kuuntele sen tyyppistä musiikkia, mutta tänä päivänä mä oon sitä mieltä, että mä kuuntelen sitä ihan mielellään.